Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta Etelä-Suomesta. I am Tuija Robbins and this broadcast is coming in English and in Finnish. Olen Tuija Robbins ja tämä lähetys tulee suomeksi ja englanniksi. We warmly welcome you to participate into our ASK project for asking help for humanity. Toivotamme kaikki lämpöisesti tervetulleeksi tähän ASK-projektiimme, jossa pyydämme apua ihmiskunnalle. Very often we quote Master DK, the Tibetan master. Hyvin usein me lainaamme joitakin mestari DK:n asioita opetuksesta. So again I am reminding us and direct us to think about according to certain line what he was emphasizing. Let us remember that he was and is the teacher for Western disciples, especially for Western disciples. Muistuttakaamme vielä, että mestari DK, tiibettiläinen mestari, on erityisesti länsioppilainen opettaja. So he said in Esoteric Psychology, page 679, the men and women of goodwill who are willing to listen, to consider and to work must be found and contacted in every country. Esoteerisessa psykologiassa sivulta 679 toinen osa. Hän sanoi, hyvän tahdon naiset ja miehet, jotka ovat valmiita kuuntelemaan, pohdiskelemaan ja tekemään työtä, täytyy löytää ja ottaa yhteyttä joka ainoassa maassa. So let us underline, he is saying in every country, ja painottakaamme tuota jokaisessa maassa. When we work in our meditation work, and even though we might sometimes lose the sight, let us today again strengthen our vision about that how the meditation work is affecting the others. Kun me työskentelemme ja joskus meillä saattaa hävitä visio, niin muistuttakaamme nyt tänä aamuna itseämme siitä, että mikä merkitys tai mitä tapahtuu mietiskelytyössä. When we call help to different countries, it is done in inner and in meditative formation. Anyway, we form a certain kind of vacuum. We brought in, we call and we demand these higher energies to be brought down. Kun me työskentelemme ja mietiskelemme, me saamme aikaan eräänlaisen imun, jota pitkin sitten korkeampia energia vuodattuu, kun kutsumme, kun mietiskelemme ja vaadimme. So this occult demand is one part of our work, meaning that we try to really now make an emphasis on behalf of humanity for and as an expression of the members of humanity to really demand the soul qualities to descend via every single country upon earth. Ja kun me työskentelemme nyt yhdessä, me hyvin paljon käytämme tätä okkultista vaatimuksen ilmaisua, joka ikään kuin ilmaisee sen meidän itsemme edustajina, taikka me itse olemme edustajina ihmiskunnan jäseninä ja kutsumme siinä mielessä tai vaadimme apua jokaisen maan kautta. And it is very, very opening process to pause a little bit, even though it is just a little touch that we pause with every single country.
Tämä on hyvin avaava prosessi, kun me pysähdymme jokaisen maan kanssa, vaikkakin se on ihan pieni raapaisu. But even this little window opening to just stay with these our brothers and sisters upon the earth and thinking about their lives and the problems which these countries are facing, and in that sense giving our family support to every single member on earth. Ja kun me työskentelemme ja avaamme tämän pienen ikkunan, olemme hetken aikaa meidän omien perheenjäsenemme kanssa kaikkialla maailmassa. Se on se, mitä me koetamme, että me annamme oman apumme, perheapumme tai veriapumme kaikille näille meidän sisarillemme ja velillemme. It is also interesting to realize that how there has been several main movements, how the countries have been born on earth. On myöskin mielenkiintoista huomioida, että on ollut muutamia liikkeitä, jolloin nämä maailman maat ovat muodostuneet. Big movement has been starting somewhere there in the 1800s and 1900s was the big change on earth. Tämä viimeisin on ollut 1800-luvulta lähtevä, mutta varsinkin 1900-luvulla oli todella suuret muutokset. It tells about how the consciousness on earth in humanity is rising. Se kertoo ihmiskunnan tietoisuuden noususta. And now again when we have our next country, ja nyt taas kun meillä on tämä seuraava maa, Cambodia, we have a touch from this earlier movement. Kun puhumme Kambodžasta, meillä on tämä yhteys silloin vanhempaan liikkeeseen. Again, Cambodia are those countries which is very old. Ja nyt taas kun katsomme Kambodžaa, niin Kambodža on hyvin vanha. It goes even beyond of the birth of Christ. Se menee vielä vanhemmaksi kuin Kristuksen syntymä. There are those like 6,000 years before the birth. Ajanlaskun alkuun 6,000 vuotta ennen nämä merkit jo keskittyneestä vallasta Kambodžan kohdalla. So there have been the signs of these concentrated powers. Cambodia nowadays have around 16 million people. Kambodžassa on tätä nykyään jotakuinkin 16 miljoonaa ihmistä. Its neighboring countries are Vietnam, Thailand and Laos. Sillä on 3 naapurimaata, Vietnam, Thaimaa ja Laos. It has been the modern Cambodia has been founded 53. Ja tuo 53 on niin kuin viimeisin Kambodža synnytetty. When we look about the history of Cambodia, we find that there has been a very powerful empower between the 9th and 13th centuries. Kun katsomme historiaan, Kambodžalla on ollut hyvin vahva tämmöinen valtakunta, kuningaskunta 1300-luvuille. It was under France. Se on ollut Ranskan alainen between 1867 to 1953. Ja se on ollut Ranskan alainen 1867-1953. And it has again those different groups.
Tällä maalla on myös eri ryhmiä, which is always bringing, as we have been already talking, these challenges. Ja kun tällä maalla on näitä eri ryhmiä, niin se tuo erilaisia haasteita, kuten olemme puhuneet. So the kingship and the kingdom monarchy has been the way for Cambodia. Kambodža kuuluu niihin maihin, joissa kuningaskunta on ollut melkeinpä aina voimassa. But the thing what we and we can see a few images that gave us the flavor of the quality of the monarchy. Tässä on meillä muutamia kuvia, joka antaa tämmöisen pienen katsauksen kuningaskuntaan. And we have here this the type of people in Cambodia. Ja tässä on kambodžalaista ihmistyyppiä. But then the most sad thing what Cambodia is very known and very often remembered is that time when the lower part of Cambodia was rising. Tuo kaikista vaikuttavin aika on ollut silloin, kun tuo Kambodžan alempi puoli nousi. There was conscious killing going on in this country on 70s. Kambodžassa oli tuo tietoinen ihmisten murhaaminen. It is said that during the I don't remember how did you pronounce Khmer Rouge regime, meaning one communist group, who was killing mainly the intelligentsia of Cambodia. Kambodžassa Khmerin hallinto, kommunistinen ryhmä, tappoi Kambodžan älymystöä. Such as professionals, doctors, lawyers and teachers. Ammatti-ihmisiä, kuten lääkäreitä, lakimiehiä ja opettajia. And from that we see the rising of the darkness in the personality of Cambodia. Ja tässä me näemme persoonallisuuden nousun Kambodžan psyykkeessä. It has been tried to estimate how many people were killed, but nowadays the estimation is between 2 million to 3 million. On ollut kyse, että kuinka paljon ihmisiä murrattiin, ja tuo arvio tänä päivänä on 2 ja 3 miljoonan välillä. So it is a huge amount of purposes of the soul which has been cut off. Me näemme, kuinka suuri osa sielun tarkoitusta on pysäytetty. And there are some of the images of these victims. Ja tuossa näkyy tässä kuvassa income way. Turismi Kambodžalla on toiseksi korkein tulojen lähde. And here we have these interesting traditions which are very appealing for the Western people. Ja nämä perinteiset tanssit, jotka ovat hyvin tällaisia turistihoukutuksia Kambodžalle. Here we have some images of the streets, and as in Asia, those mopeds are the common way of traveling. Kuten Aasiassa yleensä nuo pienet pyörät, mopedit ovat suurin osa sillä, millä lailla kansa sitten liikkuu. This is from the capital city. Tässä näemme kuvaa tuosta pääkaupungista Phnom Penhistä. Phnom Penh. And one of the typical images is of course the rice fields. Ja yksi tämmöinen silmiinpistävämpiä merkkejä tietysti Kambodžassa on nuo riisiviljelmät. It has very beautiful architecture, this Asian type. Buddhism is the main religion in Cambodia.
95%. Buddhalaisuus on Kambodsassa kaikista korkein uskonto, 95% kansasta on buddhalaisia ja tuo rakennustyyli. It is very fiery architecture. Se on hyvin tämmöistä tulimaista arkkitehtuuria. Here we have even better image of the beautiful temple. Tässä vielä parempi kuva kauniista temppeleistä. When we think about the astrology of Cambodia, there is one thing to remind us. When this low part was rising, that chart has Scorpio rising. So maybe then there is the karma of this country to go through this kind of very devastating period. Tuossa kartalla silloin, kun tuo hyvin pimeä kausi Kambodsalla oli Skorpionin nousussa, ja ehkä se kuului sitten Kambodžan karmaan käydä läpi tämmöinen hyvin traaginen tapahtuma. But both charts, then the modern Cambodia has Sagittarius rising, but then both charts has Sun in Libra and Moon in Capricorn. Mutta molemmissa sitten kartoista on aurinko Vaassa ja kuu Kauriissa. So we can assume that now when the Pluto is in Capricorn, there are also some kind of defining energies moving and healing energies moving into Cambodia. And this has been the signs, because Cambodia has been giving signs for trying to correct its heavy problems. Ja nyt kun kuu on Kauriissa ja Pluto on Kauriissa, niin voimme olettaa, että maalla tapahtuu hyvin syviä muutoksia. Historically, Cambodia is very rich. One cannot know what to show, because as in relation to every country, what to show because of the history of every single country. Vaikeus onkin, että mitä kohtaa näyttää maista, koska kaikkien maiden historiat ovat niin rikkaita. But this Angkor Wat is the most famous and the highest visited point by tourists, and it has been in many movies as well. Ja tuo Angkor Wat on kaikista suurin turistikohde ja ollut hyvin monessa elokuvassa. These images, I think, are familiar to us because they have been in Indiana Jones movies as well. Ja nämä kohteet on hyvin tuttuja esimerkiksi Indiana Jonesin filmeissä. This is fantastic Bodhisattva Avalokitesvara temple, and tells about this vast, very advanced past of Cambodia. Nämä kuvat kertovat myös Kambodžan hyvin vanhasta menneestä vahvasta historiasta, ja tässä on Bodhisattva Avalokitesvaran kasvot. And also we have this very touching image. The last image of the wildlife is also very rich, but this is the sun bear looking at us and calling our help, because we will end with the thoughts of the problems. Nyt tuo aurinkokarhu, joka tuossa katsoo meitä ja pyytää meiltä apua. Me lopetamme näihin Kambodžan hankaliin ongelmiin. The corruption is enormous in Cambodia. There has been 2010 made a new law of anti-corruption, but it has had no power so far. Kambodžassa on korruptio kaikista hirvittävin ongelma. Heille luotiin 2010 tämmöinen korruptiota vastaan oleva laki, mutta sillä ei ole käytännössä ollut minkäänlaista merkitystä. It is washing through the whole society. Se on läpi koko yhteiskunnan. And when
the justice tool is under corruption, we know that there is really no possibility of the soul to rise. Silloin kun oikeuslaitos on korruption alainen, me tiedämme, että sielulla ei ole mahdollisuutta nousta. So this is one aspect that we have to gather our call for help, and then which is coming from that, or is that the source, but the human rights are abused. Ja sitten ihmisoikeudet ovat täydellisesti hyväksikäytön alaisia. And there is a huge problem of abusing children, ja myöskin hirvittävä ongelma käyttää lapsia hyväksi. As it is, it looks like that very many countries in these areas has the same problem. Ja monet maat näillä alueilla, heillä kaikilla on tuo sama ongelma. So we keep these thoughts in our minds. Me pidämme nämä ajatukset mielissämme nyt kun aloitamme syvemmän mietiskelyn. Now when we start our deep meditation work. And we start that by breathing in white light. Ja aloitamme sen hengittämällä valkoista valoa. Drawing the light down from our souls through lower triangle, through 3 lower bodies, mental, astral and physical, and by sounding Om through each of them. Vedämme valon alas 3 alemman tai alemman kolmiomme 3 alemman kehomme kautta, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, sonnuttamalla Om jokaisen kehon kautta. Imaginatively form another triangle between you as incarnated soul, you as soul upon the higher mental plane, and with the soul of your country. Muodosta nyt toinen kolmio itsesi inkarnoituneena sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja kansasi sielun kanssa. Visualize even greater triangle between Shambhala, hierarchy and humanity. Visualisoi nyt suurempi kolmio Shambhalan, hierarkian ja ihmiskunnan välillä. Align vertically with the planetary head center, Shambhala, and our Father Sanat Kumara in Shambhala. Virittäydy nyt planetaarisen pääkeskukseen Shambhalaan ja isämme Sanat Kumaraan Shambhalassa. And then with the planetary heart center hierarchy, which is the great ashram of Sanat Kumara. Ja sitten planetaariseen sydänkeskukseen, hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. Align with the 3 great heads in hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Virittäydy nyt 3 suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattva, Manu ja Mahachohan. And with the 7 ashrams in hierarchy, through which the 7 divine rays are pouring through. Ja sitten 7 hierarkian ashramiin,
jonka kautta 7 jumalallista sädettä laskeutuvat alas. Reaching the planetary throat center, humanity, saavuttaen ihmiskunnan planetaarisen kurkukeskuksen, the new group of world servers, initiate disciples, aspirants, women and men of goodwill. Saavuttaen uuden maailman palvelijoiden ryhmän, vihityt, oppilaat ja aspirantit, hyvän tahdon miehet ja naiset. Align now horizontally with our group members who are now meditating together. Virittäydy nyt meidän ryhmämme jäseniin, jotka tällä hetkellä mietiskelevät yhdessä. And with our triangle and triangles, visualizing them if they are many in rapid sequence. Ja kolmioittemme kanssa, jos niitä on monta, näen ne nopeassa rytmissä. Stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one, forming strong front of light. Seisonut yhteydessä Kristuksen, hänen joka tulee henkisessä armeijassa, muodostaen vahva valon rintama. Demanding that the good and the beautiful and the truth will manifest on earth. Vaatien hyvän ja kauniin ja toden manifestoitumaan maaplaneetallamme. The Christ, the coming one, has promised to be at present if 2 or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Respond to the vibrations of the Christ. Vastaa nyt Kristuksen värähtelyihin. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan, ketkä ovat he, jotka kykenevät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin.
lähestyvän Herramme energioihin. In Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole kanssaihmistesi kanssa kuten Kristus vanhin velistämme, sinun sisartesi ja veljesi kanssa, kuten hän on sinun kanssasi. Feel your human family, your suffering humanity, as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne ihmisperhettäsi kohtaan, kärsivää ihmiskuntaa kohtaan, kuten Kristus, vanhin veljistämme, tuntee sinua kohtaan. Master DK has written, Mestari DK on kirjoittanut. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä, vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us remember his promises. Muistakaamme hänen lupauksiaan. When now in the name of the Christ and on behalf of humanity, we will ask help for Cambodia. Kun nyt Kristuksen nimeen ihmiskunnan edustajina me pyydämme apua Kambodžalle. And let us remember those heavy problems that Cambodia has. Ja muistakaamme noita hyvin vaikeita asioita, ongelmia, joita Kambodžalla on. And let us do in our own words, our own prayers. Ja omin sanoin esittäkäämme meidän pyyntömme.
Let us call the right human relations to descend in Cambodia. Pyytäkäämme oikeiden ihmissuhteiden laskeutumista Kambodžaan. We call the soul qualities to descend in Cambodia. Pyydämme sielun laatuja laskeutumaan Kambodžalle. We call the forces of restoration and the forces of light for aid for Cambodia. Kutsumme jälleen rakentamiseen ja valon voimia apuun Kambodžalle. We ask the purpose of the soul or Cambodia to be established. Me kutsumme Kambodžan sielun tarkoitusta rakentumaan and occultly demand that to happen. Okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. See the Christ, the coming one, in the heart of Cambodia. Näe Kristus, hän joka tulee Kambodžan sydämessä. See his light creating a unified, defending and protective wall of light around Cambodia. Näe Kristuksen valon luovan yhdistyneen, suojaavan ja vartioivan valoseinämän Kambodžan ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity and evil actions. Magnetisoiden kaiken hyvän ja torjuen kaiken negatiivisuuden ja pahan teot. See the light becoming stronger, expanding, merging and blending with the light of the neighboring countries. Näe valon tulevan vahvemmaksi, laajentuen, yhdistyen ja sulautuen naapurimaiden valon kanssa. And with the light of that light that we have invoked by calling these following countries ja sen valon kanssa, jonka olemme kutsuneet, kun olemme työskennelleet seuraavien maiden kanssa. France, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain,
Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä, Syria, Syyria, USA, Yhdysvallat, Australia, Australia, Kanada, China, Kiina, Brazil, Brasilia, Mexico, Ukraina, Slovakia, India, Israel, Palestina, Pakistan, Egypt, Egypti, Afghanistan, Finland, Suomi, Iraq, Iran, Mali, Somalia, Serbia, Switzerland, Sveitsi, Indonesia, Yemen, Bosnia-Herzegovina, Japani, Nigeria, Nigeria, New Zealand, Uusi-Seelanti, Estonia, Eesti, European Union, EU, Austria, Itävalta, Thailand, Thaimaa, Tibet, South and North Korea, Etelä- ja Pohjois-Korea, Armenia, Nepal, Jordania, Saudi Arabia, Libya, Vietnam, Lebanon, Hungary, Unkari, Poland, Puola, Tansania, Portugali, Myanmar, Bolivia, Ethiopia. See the Christ in the heart of every country. Näe Kristus jokaisen maan sydämessä. And see his light continuing growing so that it finally includes the whole planet. Näe hänen valonsa vahvistuvan niin, että se lopulta täyttää koko maaplaneetan. Visualize the united effort by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill, and the workers of light. Näe yhteinen ponnistelu hierarkian ja meidän taholtamme, uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon miesten ja naisten ja valotyöntekijöiden taholta. Stand in firmness and in the circle of working disciples. Seiso järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä. Asking help, invoking, demanding, expressing light stronger every single day. Pyytäen, kutsuen, vaatien ja ilmentäen valoa yhä voimallisemmin joka ainoa päivä. Repulsing evil and holding the light of the coming one. Hajottaen pahuutta ja ylläpitäen hänen, joka tulee valoa. Let us bless Cambodia. Siunatkaamme Kambodža.
and blessing all the other countries and the United Nations. Ja siunaamme kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Let us now meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Cambodia. Levätköön Shambhalan rauha Kambodžan yllä. And upon all the other countries and the United Nations. Ja kaikkien muiden maiden ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Thank you very much, our dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme kaikkia rakkaat ystävämme osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Tomorrow we will continue now 5 p.m. with Albania. Ja huomenna sitten jatkamme kello 19 Albanialla. So not this time than we had today. We have a change of pace. We have then next week, starting from tomorrow, the time 5 p.m. GMT. Eli huomenna vaihdamme taas tuohon ilta-aikaan, eli seuraava viikko alkaen huomisesta on kello 19. But now, thank you and namaste from Finland. Mutta nyt kiitokset ja namaste täältä etelästä.